Korvalle ravinto, silmälle ilo, mielelle rauha, vaan missä on näyttö valmiiseen taloon, valmiiseen pöytään, valmista kaikki, vaan ei minun ansiostani, jos ois minusta kiinni. Ei ois taloa, ei ois ruokaa, ei perheellä suojaa. Ei iloa elämässä, eikä mitään muuta tässä. Mitä on valmiiseen maailmaan tuonut, ruuat syönyt, viinat juonut. Joku muu sen kaiken on tehnyt, että kaiketi minua enemmän. Me vittu. Ei oo nämä kädet töitä nähneet, kynä niissä pysyy. Kitara kenties, jos kysyt vastaan, kasvot kirves on tässä miehen tähteet. La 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 ei oo nämä kädet töitä nä. No se on Kortsu Kaikkonen tässä ja nyt on vuorossa taas Juuso Peikon seikkailut. Teillä kuulijat siellä kotona mahdollisuus päästä mukaan pelaamaan suoraan kotoa näppäin puhelimen avulla. Tää ette tietysti näe mitä ruudulla tapahtuu, mutta teidän ystävänne Kortsu täällä neuvoo ohjata joka käänteessä. Numerohan kaikille tuttu, niin sitä ei tarvitse kerrata. Siihen soittamalla pääsee alkukarsingoihin, josta sitten katsotaan kuka pääsee pelaamaan tänne meidän suoraan lähetykseen. Ja sitten lähdetään katsomaan, kuka siellä on meillä ekana linjalla. Halo? Kortsu täällä. Kuka siellä? Teemu. Teemu. Mistä sä oot kotoisin, Teemu? Pieksämäeltä. Pieksämäeltä? Se on tuttu paikka. Siellä on kaikennäköisiä tyyppiä aina tuli tuonne Suoniolle katsomaan, mutta se aika ei ihmisillä semmosia. Miten vanha sä oot, Teemu? 8. 8, niin ootko sä silloin toisella vai onko se 3. luokkaa? 3. luokka. Joo. Mikä se sun lempiaine siellä koulussa? Puukäsityöt. Ja puukäsityöt, joo. Mitä sä oot tekemässä siellä tällä hetkellä? Leikkuulauta. Leikkuulauta, no oot sä kyllä melkoinen seppä silloin, joo. Mä muistan, kun mä ite olin puutöissä, niin mä vuolin semmoista tappia ja ope tulee kysymään, että mitä sä oikein vuolin? Mä sanoin, että kysyjän persisen tuluppaa. No joo, tääkin oli tämmönen vanha juttu, että ei nyt siitä muistella sen enempää, mutta lähdetäänkö me sitten vähän pelaille tätä Juuso Peikkoa? Onks tää mitenkä tuttu sulle? Ei kovinkaan. No ei siinä mitään, nyt kerrotaan nyt vähän, että se nyt ekassa pelissä nyt Juuso laskettelee tämmöstä mäkeä alas. Siinä tulee kaiken näköistä karhua ja kiveä ja puuta vastaan, että sun pitää väistellä niitä ja näppäimen tulee, että 4 se väistää vasemmalle, 6 oikealle. Sitten 2 se hyppää, kun tulee semmosia esteitä siihen eteen, niin kuin jotenkin kielekkeitä tai muuta, mutta älä niistä murehdi, että minä kyllä neuvon sitten, kun tulee semmoinen vastaaja. Kokeile painaa siitä vaikka 5, niin kuulot toimii. Me vittu. Joo, se riittää, ei tarvitse pohjassa pitää, mulla on kauhea tinnitus päällä. Tosi järjestelmän kuulosta mun korvaan. Mutta eikä laita pelit pyöriä ja lähdetä kokeilemaan. Hei mun heti, ihan,
No niin, täällä se Juuso ja veteleekin monoja jalka ja suksia jalka ja sitten lähdetään mäkeä alas laskea. No niin, siinä tulee heti puu vastaan. Vitun dorka. No niin, vähän liian myöhään. Että siinä vaiheessa kun tulee puu vastaan, niin se ei olla painanut. Passa sitä 4 silloin kun se puu tulee vastaan siinä, mutta sulla on vielä kuule 2 elämää, niin lähdetään vaan eteenpäin katsoa, mitä tuossa tulee. No niin, ja taas mennään, ja siinä on puu ja panaa 4. No niin, sehän meni paljon paremmin. Ja siihen 6 nyt ja no, ai, kun taas vähän kosahti siinä, mutta ei se mitään, että meillä on vielä tässä 1 elämä. Kyllä me tästä vielä eteenpäin päästään, että ei mene, viimeistä viekään. Sitten lähdetään viimeistä, joo. Ja nyt tulee puu oikealta, painaa 4 siinä ja joo, ja nyt tulee taas 4. Noin, hyvä. Ja nyt tulee hyppy, niin paina 2. Ai, se tippuu sinne ja voi. Siinä oli viimeinen elämä, mutta ei se kuule Teemu mitään, että me kyllä laitetaan sulle täältä T-paita tulemaan lohdutuspalkintona ja jää sä sinne linjoille ottamaan hetkessä, niin otetaan sitten tiedot ylös ja lähtee paita oikeaan osoitteeseen. No niin, kiitoksia. Heippa. Ja sitten seuraava soitto. Kukas meillä on linjoilla siellä? Esa Nahka vai ite? Mistä sä Esa soitat? Minä on Kouvolasta. Ai Kouvola, tästä meidän luonnon kauniista ja mahtavasta arkkitehtuurista tuttu paikka. No niin, eipä siitä sit sen enempää, mutta minkä ikäinen sä oot? No ei sillä ole mitään väliä, mua kiinnostaa oikeastaan, mutta onks tää Juuso-Peikko miten tuttu? Onks sä pelannut tätä ennen? Minulla on tietokoneelle tää kotona. Niin sulla on tietsikka-versio kotona, niin no sit tää pitäis olla ihan tuttuu kauraa, että mä en mä kerro sulle näitä näppäimikä, että sä varmaan osaat nää ulko, niin laita suoraan päälle. Ja sieltä lähtee taas. Nyt puu tulee vastaan, niin mitä sä painat? No niin, tää piti olla tuttu sulle, mutta heti meni sormi suuhun eka ettei kohdalla, että ei tää tainnutkaan olla niin tuttu sulle. No mä nyt vähän neuvon paremmin ensi kerralla. Ja sit mennään taas. Ja nyt 6. Joo. Hyvä. Taas 6. Hyvä. 4. Hyvä. Nyt tulee hyppy. Noin, se hyppäs sieltä. Ja nyt taas 6. Tosi hyvin meni. Ja nyt taas 4 sieltä. Ja nyt tulee hyppy. Ei. Väärä nappi. Piti 2 painaa. Että ei. Sä et ole kyllä niin hyväs pelaamaan, mitä sä väitit. Että kyllä. Mä oon vähän pettynyt suhun, Esa. Parempaan pitäis pystyä, mutta vielä on 1 elämä ja sieltä lähtee ja nyt tulee puu vastaan 4. Joo, niin hyvä. Ja seuraava puu. Okei. Hyvin arvattu. Sitten tulee hyppy 2. Joo. Sitten tulee taas puu. Noin. Ja seuraavana hyppy taas. Sieltä noin. Hyvä. Meni se eka kenttä läpi noin vaan. Reippaasti. No niin, se meni läpi. Mitkä on tunnelmat? Ihan hyvä. No niin hyvä, sä hyvin skarppasit tossa, että alkuun lähti kyllä vähän huteroiden, mutta lopussa kiitos seisoo niinku sanotaan ja... Tätä tarkoittaa. No niin, sit tulee tää toinen kenttä täällä, meillä on tää narunvetoarvonta, että... Tässä eessä nyt on 3 narua ja sun pitää vetää jotain niistä, 1, 2 tai 3 ja katsotaan sit mitä niistä tapahtuu ja... Sieltä valihet vaan ja 3 tulee sieltä ja Juuso vetää narusta ja... Ei, sieltä tippui piano päähän ja ei siihen, verta joka puolella, ei oo hyvän näköistä tämä, ei, onneksi ette näe mitä täällä tapahtuu. Nyt kyllä Juuso peli ja elämä taisi loppua siihen, mutta ei se mitään, sulla meni tosi hyvin tää, että kyllä tosta tulee sullekin lohdutuspalkintoa nyt, vaikka ei ihan mennyt läpi asti, että siellä jäi vielä pääpalkinto ottaa itteensä, mutta mulle tulee Juuso-Pekko penaali vielä tässä kaupan päällä, että T-paidan lisäksi. Eikö se kuulosta aika hyvälle? No niin, minustakin ja kiitoksia Esa sulle ja sit eteenpäin. Sitten seuraavat soitteet. Halo? No Marko, hei. No niin, mä vähän ottelinkin, että milloin se Marko taas soittaa. No joo, minä taas pääsin soittaa. Marko, ootkin soittanut viimeiset puoli vuotta tänne joka kerta, kun meillä on ollut tää lähetys, että... Tää on mulla semmonen harrastus. Tajut sä Marko, että tää on tarkoittu lapsille tää ohjelma. Kaikki ne rahat, mitä sulla on mennyt karsintaan, niin sä oot sit voinut ostaa itelle tommosen korvalappustereon. No pitää sen ihmisellä elämässä tavoitteita olla. No niin, no se onkin hyvä, että on elämässä tavoitteita, että edes tästä pääsee eteenpäin. Ja jos sä vielä pääsit sieltä Mutsin kellarista pois, sekin olisi tosi hyvä. No, laitetaan pelit pyöriin ja
Itse asiassa tää taitaa olla mulle niin tuttu, että mä lähden tästä Mene käymään vittuun. tupakilla, niin pelaile sää siinä ja katsotaan sitten vähän myöhemmin niitä narua vetelyjä. Joo, anna mennä vaan. Vittu. Ei saatana. No niin, se onkin Marko päässyt jo tänne loppuun asti. Se on se narunvedon paikka taas. Voi Että vittujen valitettavasti vittu. 1.3 päästä lähtee helvettiin tää. No, ykkönen. Ja mitä sieltä paljastui? No siellä tuli poliisi paikalle ja rupes pamputtaa Juuso ja ai, ei tullut vieläkään sitä päävoittoa sulle, mutta... Sä oot Marko jo niin monta teepaitaa meiltä saanut, että sä et saa mitään. Ensi viikolla voit jättää oikeastaan soittamatta tänne, että pääsis muutkin pelaamaan välillä. En lupaa mitään. No semmoista oli meillä tällä kertaa Juuson parissa ja ensi viikolla taas katsotaan, että mitä silloin luvassa ja mä toivotan teille hyvät Voi loppupäivät ja... vittujen kevät. Hei suli vei. Peli. Voi vittujen kevät. Loppui kiito mieleen, kun meni kaikki pieleen. Jäi mun auto tielle ja myös haisin, keni mä koitin. Itseni sillä voitin. Turhaan autoa mä moitin. Tuli apuun ammattilainen, tuntee autot